Kyllä, nimenomaan se sitä tarkoittaa. Ja nyt on sitten jatkossa, kun mähän on tehnyt nyt sitten myöskin periaatteen ihmisenä vaatimuksen, että mun tuomio pitää purkaa. Se hakemus tai purkuhakemus on tällä hetkellä korkeimmassa oikeudessa, mutta kun korkein oikeus ei ole tähän saakka noudattanut ihmisoikeussopimuksen päätöksiä, vaan on lähtenyt siitä, että kun korkein oikeus tekee ihmisoikeussopimuksen vastaisia päätöksiä, niin niitä sitten mukaan ei tarvitse purkaa. Ja mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että jos ja kun ihmisoikeustuomioistuin katsoo, että mun sananvapautta on loukattu ja että mulle missään nimessä ei olisi saanut antaa herjaustuomiota, eikä mun kirjasta missään tapauksessa olisi saanut määrätä peitettäväksi mitään, niin kyllä mä lähdin itse siitä, että oikeus ei toteudu ennen kuin se tuomio on ihan oikeasti purettu sekä kirjan osalta että mun osalta. Niin kuin mä sanoin, niin tähän asti korkein oikeus ei ole purkanut yhtäkään tuomiota. Tuo on hyvä kysymys. Mä yritän joka tapauksessa. Jos mä en saa sitä puretuksi Suomessa, niin mä yritän sitä kyllä sitten EU:n tuomioistuimen kautta. Niin kyllä korkein oikeus lähtee siitä, että ne päätökset on tarkoitettu pysyviksi. Siis mun oikeustajuni sanoo nimenomaan, että se pitää viran puolesta hoitaa. Ei tarvitse edes hakea mitään purkua, vaan aina kun Suomi häviää ihmisoikeustuomioistuimessa tai EU-tuomioistuimessa, niin päätökset pitää muuttaa sen Siljan tien. Siihen me ollaan sitouduttu sekä ihmisoikeussopimuksessa että siellä EUn liittymissopimuksessa. Siis me ollaan sitouduttu, että me noudatetaan lainsäädäntöä ja eihän se voi koskea vain meitä yksittäisiä ihmisiä, vaan kyllä sen täytyy koskea myöskin meidän oikeuslaitoksia. Itse asiassa ei ole suunniteltu yhdessä ja se tulee siitä, että mun tuomio on nyt vasta kumottu. Seijan tuomio tuli 2004 ja Seija on hakenut purkuja monta kertaa eikä ole saanut. Ja sitten Seijan tapaus on hivenen erilainen kuin tämä mun. Eli ensimmäistä kertaa EIT sanoo ihan suoraan, että mua ei olisi saanut tuomita. Ja siellä on Euroopan neuvoston päätös jo vuodelta 2007, missä sanotaan, että missään nimessä ei olisi vankeustuomiota saanut antaa. Eikä ne ole noudattanut sitäkään. Siis ne ei ole noudattanut mitään määräyksiä. No sanotaan, että se sana miksi multa kysyttynä on väärä. Eli tietenkään mä en tiedä, miksi Suomen valtion virkamiesten ei tarvitse noudattaa lakia, koska nämä on ratifioituja sopimuksia, kansainvälistä oikeutta. Sitä kautta ilman muuta me tavalliset kansalaiset voimme lähteä siitä, että meidän oikeusturva sitä kautta on taattu. Mutta Suomessa oikea vastaaja nyt sitten on joku korkeimman oikeuden presidentti tai mikä lieneekään, mikä pystyisi vastaamaan sitten, että miksi he eivät noudata lakia. Mikä on se heidän poliittinen tarkoituksenmukaisuus tai mikä siellä on poliittinen peli tai mitä siellä on takana, miksi he eivät noudata lakia.
tämmöiset olisi oikeita vastaamaan kysymykseen, että miksi Suomessa korkeiden virkamiesten ei tarvitse noudattaa lakia. Ja se sana poliittinen tarkoituksenmukaisuus menee meidän lainsäädännön yli. Näin se ei voi olla. Siellä on tästä poliittisesta tarkoituksenmukaisuudesta vastaa valtiovarainministeriö. Eli kun valtiovarainministeriön nimenomaan verotusasioissa, valtiovarainministeriö tietenkin pitää kerätä nämä verotulot, niin ne myöskin pystyvät sitten vaikuttamaan siihen, että millä tavalla niitä kerätään. Eli nyt silloin kun puhutaan siitä pohjasta, eli niistä virheellisistä verotarkastuskertomuksista, niin siitä kantaa vastuun valtiovarainministeriön poliittinen tarkoituksenmukaisuus. Ei kaiheta keinoja, vaan ryöstetään yrittäjän koko omaisuus. Eli vuonna 2004, kun mä olin huomannut, että yrittäjillä on muitakin oikeusturvaongelmia kuin verotus, niin minä perustin tämmöisen eurooppalaisen oikeusturvan keskusliitto EOK ry:n yrittäjien kanssa, eli näiden asiakkaitteni kanssa, joita mä olin puolustanut verotuksessa, niin sitten päätettiin tehdä tämmöinen etujärjestö, joka myöskin muissa asioissa pystyy auttamaan yrittäjiä ja kansalaisia, että niiden oikeusturva tulee hoidetuksi. Sanotaan niin, että se idea on mun ja kaikki ne suunnitelmat on mun, mutta sitten mä kutsuin siihen alustavaan kokoukseen, niin nämä on yrittäjiä, jotka mä olin oppinut tuntemaan vuosien varrella. Ja tiesin, että mun ei tarvitse erikseen siitä sanoa heille, että mitä niitä oikeusturvaongelmia on, vaan ja sitten eri alan yrittäjiä. Eli mä yritin saada mahdollisimman semmoisen monipuolisen joukon, joka pystyy sitten näitä oikeusturvaongelmia tulevaisuudessa ratkomaan ja toimimaan yhdistyksen jäsenten hyväksi. Eli se oli ihan tietoisesti valittu ne ihmiset, kenet mä pyysin siihen oikeusturvayhdistykseen mukaan. Niin, no, nythän on eduskuntavaalit tulossa ja mä oon nyt en meinannut enää ruveta. Mä oon ollut 2 kertaa aikaisemmin perussuomalaisten ehdokkaana, Lapin ääniharavana, mutta mä ajattelin, että no, josko mä nyt luovuttaisin jo, mutta sitten niin monta kertaa mua sitten pyydettiin mukaan, että nyt mä oon taas perussuomalaisten kansanedustaja ehdokkaana ja kevään vaalit sitten osoittaa, että riittääkö luottamus, mutta edelleen täytyy sanoa, että nämä oikeusturvaongelmat on se pääasia, eli ihmisten täytyy luottaa siihen, että valtion virkamiehet toimivat oikein ja valtion täytyy olla vastuussa siitä, että ihmisillä on sekä oikeuksia että velvollisuuksia. Kun nyt tuntuu, että välillä että ihmisillä ei ole muuta kuin velvollisuuksia ja niitä oikeuksia ei ole ollenkaan. Eli vaalin tärkein teema minulla tulee olemaan, että oikeusturvakysymykset pitää saada kuntoon kaikilla sektoreilla. No, kyllä se on nimenomaan se tavallisen suomalaisen asialla, että ensin mä ottaisin mallia suoraan tuolta Sveitsistä,
missä ensiksi huolehditaan Suomen kansalaisista ja siitä, että Suomen kansalaiset voi kaikilla sektoreilla hyvin. Eli ensin pitää olla suomalaisilla työtä, sitten vasta sen jälkeen tarjotaan ulkopuolisille työtä. Ensin pitää, siis suomalaiset on aina, tämä on Suomi, tämä on meidän maa. Eli on vaikea nähdä sitä, että muumaalaiset menis meidän oikeuksien edelle. Niin, mulle on tärkeää tietenkin, että suomalaiset kaikki voivat hyvin ja saavat oikeutta. Eli mulle on tärkeää lapsiperheet, lapset, vanhukset, oikeastaan kaikki. Eli mun on kuitenkin kasvatettu sillä tavalla, että pitää aina huolehtia toisistakin. Eli ei riitä, että pelkästään itse voit hyvin, vaan täytyy huolehtia aina toisesta. Ja nyt meidän yhteiskunnassa on aivan liian paljon ihmisiä, jotka ovat niin sanottuja väliinputoajia. Eli eivät saa oikeutta, eivät saa apua, elävät köyhyysloukussa. Nämä kaikki tämmöiset ääriilmiöt pitää hoitaa kuntoon. On minusta suorastaan sääli antaa maailmalle semmoisia kuvia Suomesta, että suomalaiset seisoo esimerkiksi leipäjonossa. Se on minusta niin suuri vääryys kuin olla ja voi. Siis tulonjako täytyy olla semmoinen, että kaikille riittää leipää. Ja sitten vasta voidaan ruveta ottamaan vierasmaalaisia ja elättämään niitä täällä. Eli pikkusen sanotaan, että mulla ei ole mitään vastaan ulkomaalaisia eikä maahanmuuttajia sinänsä. Mutta se, että kun on vähän rahaa, niin täytyy ensisijaisesti huolehtia suomalaisista. Eli ensin täytyy taata suomalaisille työpaikat ja sitten vasta tuoda ulkomailta työntekijöitä. Ja sitten kolmantena, mikä mun ottaa oikein sieluun, kun me näitä valtionyhtiöitä myydään ulkomaalaisille. Siinä menee meidän työpaikat. Eli ei missään nimessä pitäisi, niin kuin esimerkiksi nyt tämä viimeinen telakkakauppa, kun myytiin venäläisille, niin se on, vaikka 2 vuotta ne ehkä tekevät työtä täällä Suomessa, mutta sen jälkeen se telakka on sitten ideoineen ja piirustukseneen ja konsepteineen, niin se on sitten Venäjän puolella. Ja tämmöistä pitäisi tehdä. Jos suomalaiset on hankkinut kovalla työllä työpaikat, niistä pitäisi pitää kynsin hampain kiinni.